No niin, Pekka, olemme täällä Varkauden urheilukentällä, isolla aakeella laakella. Mitkä nyt on tämän päivän tunnelmat ja tavoitteet sinun? No ihan hyvät tunnelmat tässä näin maailmanmestaruuskisojen allakin ja oikeastaan tärkeintä on se, että pääsen perille. Se on Niin, ykkösasia, mutta sitten kakkosasia aikatavoitteita on semmoinen löysempi tavoite, että pitäisi tämä 100 metriä saada taivaalle tuo alle minuutissa. Sitten vähän kireempi tavoite, niin alle 30 sekunnissa. okei. Saapa nähdä kuinka käy. Niin juuri. Oletko kerennyt mitenkään muuten kuin henkisesti valmistautua tähän? No kyllä jonkun verran, mutta aika vähän. Niin, semmoisia mielikuvaharjoituksia. No kyllä ihan Joo. oikeasti on juoksenellut. Joo. Mitenkä pitkään sä oot juoksua harrastanut? No tietysti ihan pikkupojasta lähtien, mutta siinä on ollut taukoja. Tänne Varkauteen kun muutettiin reilu 5 vuotta sitten, niin silloin harrastin vielä ihan tämmöisiä pidempiäkin lenkkejä, mutta sitten kipeytyi tämä toisen jalan akillesjänne ja pidin 2 vuotta taukoa. Mutta Okei. nyt tänä vuonna kun on juoksenut vähän, niin sepä ei olekaan enää kipeytynyt. Oletko, Pekka, juossut koskaan maratonia? No en. Joo. Tuolla Etelä-Suomessa ja muuallakin niitä järjestetään. Että jaksasitko vielä lähteä kokeilemaan semmoista? No tuskin. Se vaatii aika paljon harjoittelua. Joo, että Mulla ei ajankäyttö siihen, ehkä ei fysiikkakaan kestäisi. Joo. Oletko nuorempana urheilu paljon? Kyllä, joo. Joo. Mitä lajia olet? No Onks lähinnä pikajuoksuja ja pituushyppyä. Just. Pääsitkö minkälaisille sijoille, palkinnoille niissä No sitten? kyllä siellä joitakin voittojakin oli ja sitten mitallisijoja ja pistesijoja ja sen sellaista, että oikeastaan yllätyksekseni huomasin, kun katselin vanhoja valokuvia, että mä olin joskus silloin 60-luvulla voittanut koulun mestaruuden 200 metrillä. Se oli mulle yllätys, en muistanut sitä ollenkaan. Okei, joo, eli sieltä juontaa tämä pitkä jatkumo tänne asti ja tällä tavalla. Oletko harrastanut sitä, mitä Sari Essa joskus harrasti, sitä kävelyjuoksua? No en, sitä se en. on aina oma lajinsa se. Joo, eiköhän me ruveta tositoimia. Minä toivotan sinulle onnea tässä yrityksessä ja rypistyksessä, mikä nyt silloin on. Kiitoksia. Katsotaan näin. Hyvä. Joo, kiitos. Tästä on hyvä jatkaa. Joo, kiitos.